vettä saisa ootella. Mitä te kastuu? Ei kun tehty tuohon kukkoja. Tuossa on kukkoja. Teki kausia. Tee se osas mulla lavalla näköisen. Tuolla tää on. Tässä kulkee tuonne linjalle jää. Sen päin. Rajalinjalla. On tuossa. Ota pysä se ojalla. Pähenpiltä on pelitti. Hä? Pähenpiltä on pelitti. No joo, vähänkin. Saapahan tulilla istua. Niin ja nopia. Niin nopia tulilla. Ei tarvi märkien puittelta tapella. Ei, eikä kolistella sieltä, kun nakkaa pelletit siihen ja se on siihen. Tulta monille. Se on ihan ostopelissa. Saattaa kahvilla istua tulilla, kuunnella. Mitä? Kyllä nyt on mukava istua kahvilla ja kuunnella sitä. Tätä kun pari tuntia annetaan höylätä, niin... Tai sanomatta ole mikään se on tuonne läntyneinen tieni, vaan onko se mennyt ylikin? Saattaa olla aikainen jänis, kun lähti tuolla isolle lenkille. Joo.